HTML5 perusteita. Ja pohjustan sillä, että en ole mikään ammattilainen. Tämä on itselleni harjoitusta koulujuttuihin. Ja ajattelen, että jos tämä samalla ehkä auttaa jotain muutakin. Eli nyt avataan muistio. Ja tosiaan Windowsin ja Macin jutut on vähän erilaisia, että esimerkiksi Macilla on text-editti ja muutenkin vähän erilainen näkymä. Mutta nyt me katsotaan Windowsia ja katsotaan, miten sillä selvitään. Koulussa käyttänyt lähinnä Macia, niin tämä on jännittävää itsellekin. Eli ensin mennään asetuksiin. Kun lähdetään luomaan jotain koodia, niin meidän pitää ottaa muotoilu pois. Sitä ei voi käyttää, muuten se häiritsee sitä koodia. Ja sitten on hyvä myös ottaa oikeinkirjoituksen tarkistus pois, että sinne ei tule mitään häiriötekijöitä, että se näyttää, että sä olet kirjoittanut jotain väärin, vaikka se on periaatteessa ihan oikein. Tämäkin on ihan hyvä ottaa pois käytöstä. Niin sitten voidaan päästä ihan asiaan. Eli miten HTML5 aloitetaan, niin se aloitetaan declarationilla, eli se on huutomerkki doctype isolla ja sitten tähän tulee tämä HTML perään. Ja nämä tagit on tämmöisiä, missä on nämä väkäset, niin ne väkäset on aina hyvä muistaa. Sitten toiseksi tärkeä juttu on sitten avata tämä HTML tästä. Me voidaan aina varmuuden vuoksi sulkea ne jo aina täällä. Niin sitten ei ainakaan unohdu se. Ja tosiaan niin sulkeva tagi, niin siinä on tämmöinen kauttaviiva. Eli voidaan ajatella, että sä herätät jotain henkiin ja sitten täällä sä vedät jonkun miekan siitä läpi, että se ei enää siitä lähde yhtään mihinkään. Niin se on hyvä muistaa. Sitten HTML jälkeen tulee head-osio. Ja sinne tulee kaikkia tietoa, mikä ei siinä nettisivulla sellatessa näy. Ja sinne voidaan esimerkiksi laittaa metatietoa. Ja yksi niistä on sitten meta-charset on UTF-8. Ja tällä me siis saadaan varmuus siihen, että ääkköset näkyy ihan oikein, koska muuten ne voi näkyä vähän hassusti siellä, että nettisivut ei ymmärrä sitä. Yksi toinen juttu, mitä voidaan myös tehdä, että varmistetaan, että ymmärretään, mitä kieltä käytetään, niin laitetaan tänne HTML-osioon, niin lang on, eli language, ja sitten laitetaan finish. Ja sitten yksi toinen asia, mitä voidaan laittaa tuonne head-osioon, on hyvä pitääkin laittaa, on nettisivulle tulee se yläpalkkiin niin tämä nimi, eli title. Eli vähän kuin otsikko, mikä on sinänsä vähän harhaanjohtavaa, että kohta me puhutaan vähän erilaisesta otsikosta. Mutta tämä on niin sanotusti sivun otsikko, mikä näkyy sitten siellä yläpalkissa. Me voidaan nyt esimerkkinä laittaa tänne, että eka HTML-sivu. Noin. Ja sitten muistetaan sulkea se, ettei lähde mihinkään karkuun. Ja tosiaan väkäset on hyvä muistaa, että se on vähän kuin, että me lukitaan ovi, että ne ei enää pääse sinne sieltä karkuun. Eli Muumitalon ovia ei ehkä lukita, mutta lukitaan mennyt tämä ovi kuitenkin. Se on ihan hyvä juttu.
Sitten me suljetaan tää headi. Ja sitten seuraavaksi, mikä luonnollisesti joku saattaisi sanoa, että pään jälkeen tulee varmaan kaula, mutta tää on vähän tämmönen head and shoulders tilanne. Eli me aloitetaan suoraan sitten bodysta. Eli toisin sanoen pää, kroppa, head ja body. Ja bodyin tulee sitten kaikki, mikä näkyy sitten siellä nettisivuilla. Voidaan tonne jo vaihtaa toi body, ettei unohu. Noin. Ja on siis hyvä tälleen sisentää. Itse tykkään sisentää näin, että on vähän nämä perusjutut. Ja sitten täällä on niitä, mitä perusjuttujen sisällä on. Niin sitten se rakenteen näkee vähän paremmin, mutta jokaisella on tähän oma tyylinsä. Tässä näkyy vain nyt minun omani. Vielä kun ollaan tälleen ihan perusasioissa. Eli puhuttiin tuosta title-osiosta, niin nyt me voidaan tehdä sinne ihan nettisivulle joku otsikko. Ja siihen kuuluu H eli heading, ja siihen on sitten numerosta 1–6. Ja fonttikoko määräytyy sen mukaan, mutta mä voin näyttää sen esimerkkinä, niin sitten se on ehkä vähän helpompi ymmärtää. Eli laitetaan nyt vaikka H1 ensin, eli se on se isoin. Kirjoitetaan tähän nyt vaikka tämä klassikko Hello World ja suljetaan tääkin sitten. Noin. Ja sitten H6. Hello World. Ja sitten suljetaan tämäkin. Oho. Mennään minä nyt hyppiä ihan asioiden. No niin. Sitten vielä ajattelin, että käydään ihan hyvä käydä läpi on tuo ihan perusteksti. Eli se menee nimellä paragraph, eli se on tagillä, joka näyttää tältä. Eli P, niin kuin paragraph. Ja sinne me nyt voidaan kirjoittaa mitä vaan. Vaikkapa, että tämä on ensimmäinen paragraph. Se on varmaan väärin, kun mä sitten tarkistan myöhemmin, mutta nyt mennään vaan eteenpäin. Pointti tulee selväksi kuitenkin. Kunhan koodissa ei ole kirjoitusvirheitä, niin muuten kaikki on sitten ihan hyvin. Näin. Niin tämä nyt varmasti riittää tälle kerralle. Eli me nyt ymmärretään, että se muodostuu declarationista. Sitten avataan HTML. Sitten tulee head-osio. Ja headissä oli se, mikä ei näy sivulla. Ja body oli sitten se, että mikä näkyy sisältösivulla. Ja sitten tämä HTML niin sulkee tämän koko sivun tässä näin niin sanotusti. Sitten me voidaan myös harjoitella nopeasti, että miten kannattaa tallentaa, koska siinäkin on oma juttunsa. Niin nyt me päästään sitten tänne näin. Mulla on tämmöinen erinäinen koodauskansio täällä näin. Niin on aina hyvä, että sulla on kansio ja kansiorakenteesta voidaan sitten puhua toisella kertaa. Sekin on tosi tärkeää, mutta nyt tää on vielä sen verran simppeliä, että me pystytään ihan tällä etenemään. Niin vaikka eka sivu, tälleen yksinkertaisesti, niin aina pitää muistaa laittaa .html, niin se tietää, että mikä se on. Koska txt olisi semmoinen, että mikä ei sitten toimisi, että se ei lukisi sitä koodia, että se ottaisi sen semmoisena tekstitiedostona. Ja sen takia on tärkeää muuttaa tähän kaikki tiedostot
jos me muutettaisiin se tähän takaisin, niin tästä huomaa, että se ei ota sitä HTML-loppua. Ja aina pitää muistaa laittaa piste HTML, että muuten se ei toimi. Ja sitten voidaan tallentaa se tonne. No niin, eli täällä me nyt sitten nähdään, että tosiaan H1 on se isoin ja H6 on sitten se pienin. Ja tämä on sitten paragraafi. Ja täällä tosiaan näkyy sitten se title, eli mikä me määriteltiin silloin tänne näin. Eli varsin simppeliä, vaikuttaa todella haastavalta ensin, mutta kyllä tämä sitten alkaa helposti aukeamaan, että tämä on vaan varsin loogista hommaa. Että sitten kun sen tajuaa, niin sitten se lähtee siitä rullaamaan paljon paremmin. Mutta tosiaan ensi kerralla voidaan käydä läpi vähän listoja, miten vaikka kuvia tai linkkejä laitetaan, ihan mitä mielihalajaa. Mutta kiitos paljon ja toivottavasti tästä oli hyötyä teille, kuten minullekin. Kiitos paljon.